Joo, lähdetään tutkiin nyt sitten, mitä tässä käy. Kelmu on ainakin ihan asiallisesti laitettu. Todella asiallisesti. Joo, sormenjälkiä. Ei haittaa pätkääkään. Musta tämä on nyt sitten ihan ok. Tämänkin vai varmaan pystyy vaihtamaan, mutta minä en ole onnistunut tätä näyttöä vaihtaa. Näyttöä vaihtaa, joo. Tosissaan täällä on tämmönen todella hyvä liina, mitä kannattaa kameralinssi puhdistaa ensimmäisenä. Sormenjälkihan tulee aina näiden käsittelyssä. Sehän on ihan väistämätöntä. Sille ei voi mitään. Sitten! Hui, jumalauta! Josko tää näyttö nyt sitten laittaa... Onko tämä nyt oikeesti tämän näyttö? Ainakin sama se on ollut. Samanlaiselta se näyttää. Tässäköhän toikin vielä puhdistaa. Tuohan on 5000 joku toi toinen kännykkä, mutta mä en tiedä sitten käykö tämä näyttö myös tähän malliin. Myös tuo kaos, mutta ei se kyllä tähän käy. Kait. Taas tommonen nyt tuolla laatikossa. Siinä on niin paska akku, että se on ihan kuollut. Vai toimiko sekin? Näin. Meniköhän tää nyt sitten seuraavaksi? Ei tää kyllä. Ei kun hetkinen. Kyllä tää muuten menee. Menee sittenkin tänne. Tuon noin koskettimet. Toi tulee sitten seuraavaksi. Muistaakseni metallipulo puoli. Noin näppäimistöön. Että koskettaa. Pitääkö täällä ottaa perkele instrumentteja käteen jo? Miten? No, joku kyseli, että paperi rikki. Noi. Se on siellä. Sitten tämä ilmeisesti. Tänne näin. Tulikohan sinne väliin sitten nuo ruuvit? Ei vielä. Tämä tulee. Näköjään. Perkele, mikähän malli se oli, mihin tuli väliruuvit? Se taisi olla joku vähän uudempi. Uudempi malli. Noin. Oi perkele, se kaiutin unohtu. Saatanan perkele. Mitä vittua täällä tapahtuu? Kaiutin! Noin. Noin. Se oli tämä osa. Näin päin. Sitten tämä. Tämähän rupeaa näyttää jo puhelimelta. Joo.